Hei, nyt on torstai. Nyt ne on luvannut oikein lämpimiä ilmoja. Eilen oli vielä semmoinen sopiva, mikä minusta sopiva, suunnilleen 19 astetta. Mutta nyt alkaa tämmöinen muutaman päivän ainakin helle aalto. Mutta täksi päiväksi ne on luvannut 26 astetta. Päivän ensimmäinen pyykkikone on käynnissä. Kello on 9:50 ja mä lähden tästä leikkaa vähän ruohomattua taas. Minusta on hirveän painava tai niin kuin raskas puskia tuota ruohonleikkuria. Niin siksi mulla useasti se jää viime tippaalle tästä, kun se on jo kasvanut aika pitkäksi. Niin se tietenkin on sitten vielä raskaampi puskia, mutta... Mutta ruohonleikku on semmoinen, josta mä en oikein tykkää justiinsa sen takia, kun se on niin hirveän painava puskia. Mulla oli aikaisemmin se vanha ruohonleikkuri, niin se oli semmoinen, että se, no se oli hirveän vaikea saa käyntiin. Mutta sitten kun sen sai käyntiin, niin se niin kuin liikkui itse. Että se meni itse eteenpäin, että sitä ei tarvinnut muuta kuin kävellä perässä ja ohjata. Mutta tämä lähtee helposti käyntiin. Mutta se on sitten hirveän painava puskia. Että tietää seuraavaksi kerraksi, jos pitää joskus vielä ostaa ruohonleikkuri, niin mä tiedän kuitenkin, että mitä mä en osta. Ja mä en jaksa leikata niin kuin yhdellä kertaa koko ruohomattua, kun tässä on takapiha ja sitten on vielä jäljellä tuo talon sivusta ja etupiha, että mä otan vähän kerralla. Eilen rupesi sattaa vettä kesken ruohonleikkuun, että silloin mä en kerennyt kovin paljon. Niin mä otin tänne jonkun verran ja sitten saa jatkaa taas huomenna ottaa. Ja tästä etupihalta talon eestä, niin siitä ei oikein pysty vielä leikkaan kunnolla. On vaikea päästä joka paikkaan, kun siinä on vielä levällään ne kivet, mitkä ne, jotka laittoi sitä valokuitua, sitä fiberiä. Niin on jäljellä siinä, että ei pysty leikkaamaan siitä kohtaa. Mutta mä yritin, että mä olisin itse laittanut ne kivet paikalle, mutta mä yritin nostaa yhtä ja enhän mä saanut liikkumaan sitä melkein. No semmoisia vähän isompia laattoja. Ja sitten se pitää tasoitella se maa siitä, missä ne kivilaatat oli. Niin mä soitin yhteen firmaan, jotka tekee tuommoista työtä. Niin nämä kun soittaa ensi viikolla sitten, että ne tulee sitten laittaa, että tulee kunnolla tehtyä, että saa ne laatat siihen takaisin. Ja sitten voi leikata paremmin tuosta eestä kanssa. Lähden taas viemään vähän lisää roskia ja käydään siinä pikkukaupassa.
Mä leikkasin sen ruohomaton ja sitten mä kävin suihkussa ja nyt lähdetään ulos. Siellä on kuuma. Me käytiin viemässä taas niitä roskia ja sitä käytiin siinä pikkukaupassa. On kuuma. Mä teen iltaruoksi minulle nyt vaan tämmöistä nyydlaria ja leipää. Siinä on nyydlareita ja sitten mä teen pari voi leipää kanssa. Oli ne hyviä nuo nyydlarit ja leipä. Mulla ei, kun on tämmöinen kuuma ilma, niin mulla ei ole niin näläkä, että janottaa vaan enempi. Niin kun mä käytin siellä pikkukaupassa, niin sinne oli tullut kans paketti. Ne meidän meikit ja puhdistusaine. Että nyt ne on tullut. Niin katsotaanpa, jos mä vaikka huomenna kokeilisin. Ja mä näytän niitä huomenna kanssa. Mä aukasin tämän paketin. No mä ehkä aukasin sen jo ja kurkkaan niitä nyt, mutta mä näytän niitä huomenna. Joo, se meni nopeasti tämä päivä kanssa. Nyt on ilta ja eipä tässä sen kummempaa tälle päivälle varmaan. Mä huomenna jatkan tuota ruohonleikkuuta pikkusen ja sitä samaa tietenkin kuin aina. Mutta nyt kiitos oikein paljon, kun katsoit ja nähdään taas toisella kerralla.